Nykylääketiede tai oikeastaan koko nykyinen elämäntyyli perustuu tehokkaisiin antibiootteihin. Tämä ei koske vain perinteisiä infektiosairauksia, vaan myös esimerkiksi kirurgiaa, syöpähoitoja ja vaikkapa synnytyksiä. Eikä tämä rajoitu vain ihmisiin, sillä sekä tuotanto- että lemmikkieläinten hoidossa antibiootit ovat keskeisiä. Nykyään antibioottien teho on vähenemässä. Tehon väheneminen tarkoittaa sitä, että jotkut bakteerit pystyvät kasvamaan antibioottihoidosta huolimatta. Ne ovat siis tulleet resistenteiksi tuolle antibiootille. Tämä bakteerien antibioottiresistenssi on jo nyt merkittävä ongelma bakteeritautien hoidossa ja sen ennustetaan pahenevan nopeasti. Ilmiö ei kuitenkaan ole uusi, vaan se havaittiin jo antibioottien keksimisen yhteydessä. Ja kun vuosien varrella on kehitetty uusia antibiootteja, niin resistenssi on seurannut nopeasti perässä, kun uudet lääkkeet on otettu käyttöön. Mistä on tarkemmin ottaen kyse? Kyse on bakteerien evoluutiosta ja ekologiasta. Ekologia tarkoittaa eliöiden vuorovaikutusta ympäristönsä ja muiden eliöiden kanssa. Meidän ymmärryksemme bakteerien ja muiden mikrobien ekologiasta on kohtuullisen puutteellinen, ja se onkin nykyään tärkeä tutkimusala. Bakteerien tutkimusta on dominoinut Louis Pasteurin ajoista tapa, jossa bakteerilaji eristetään kasvuympäristöstään ja sitä kasvatetaan pullossa laboratoriossa niin sanottuna puhdasviljelmänä. Tämä menetelmä sopii moneen tarkoitukseen, mutta sen heikkous on se, että bakteerien vuorovaikutus ympäristön ja muiden mikrobilajien välillä katoaa. Tämä on tietysti ikävä asia, jos haluaisimme tutkia juuri noita vuorovaikutuksia. Yksi tällainen vuorovaikutus liittyy bakteerien evoluutioon. Evoluutiossa geneettinen muuntelu tuottaa yksilöitä, bakteerin tapauksessa bakteerisoluja, joilla on samankaltainen, mutta hieman erilainen perimä. Monesti tämä muuntelu syntyy yksittäisten mutaatioiden kautta ja periytyy sitten jälkeläisille niin sanotusti vertikaalisesti. On olemassa kuitenkin toinenkin tapa geneettiseen muunteluun, niin sanottu horisontaalinen geenisiirto. Siinä geenejä siirtyy bakteerisolulta toiselle eri bakteerilajien välillä. Bakteerien evoluutiossa horisontaalinen geenisiirto on keskeinen vaihtelun lähde. Antibioottiresistenssin kannalta se on jopa tärkein mekanismi, ainakin jos ajatellaan sen ihmiselle aiheuttamia ongelmia. Geneettisen muuntelun lisäksi evoluutiossa keskeistä on valintapaine. Antibioottien tapauksessa tarkoittaa sitä, että antibiootin läsnä ollessa vain ne bakteerit, jotka ovat resistenttejä tuolle antibiootille, kasvavat. Mietitään antibioottiresistenssin evoluutiota ja ekologiaa vielä tarkemmin. Evoluutiossa keskeistä on siis valintapaine. Antibioottiresistenssin kannalta se tarkoittaa sitä, että kun bakteerien ympäristössä on antibioottia, niin vain resistentin bakteerit pystyvät kasvamaan. Bakteerien tapauksessa kasvu tarkoittaa solujen määrän kasvua jakaantumalla niin, että yhdestä solusta tulee 2. Bakteeripopulaatiossa antibiootille herkät solut eivät pysty jakaantumaan, jolloin niiden osuus laimenee olemattomaksi. Resistenssi jollekin antibiootille syntyy bakteerissa usein yhden geenin tuloksena. Jos bakteerilla on tuo geeni, niin se on resistentti tuolle antibiootille. Bakteerit eivät opi ihmisen tavoin. Mutta mikä mielenkiintoista, bakteereilla voi olla resistenssigeenit monia eri antibiootteja vastaan, jolloin tämä yhdellä antibiootilla tapahtunut valinta voi valikoida resistenssin myös muille antibiooteille. Vielä mielenkiintoisempaa on, että samanlaisen valintapaineen voi aiheuttaa esimerkiksi metalli-ioni, kuten kupari, sinkki tai hopea. Myös jotkut puhdistusaineet, ainakin niin sanotut kvaternääriset ammoniumyhdisteet, toimivat samalla tavalla. Niiden käyttö voi siis aiheuttaa valintapaineen myös antibioottiresistenssille ilman antibioottien käyttöä. Resistenssin aikaan saavat geenit liikkuvat bakteerilajilta toiselle jo mainitulla horisontaalisella geenisiirrolla. Siinä bakteerien välillä liikkuu niin sanottuja liikkuvia geneettisiä elementtejä,
jotka sisältävät usein monta eri resistenssigeeniä eri antibiooteille tai jo mainituille metalleille tai pesuaineille. Samalla voi siis siirtyä geenejä, jotka tuottavat resistenssin usealle antibiootille. Nämä kaksi voimaa, valintapaine ja antibioottiresistenssin aikaansaavien geenien horisontaalinen siirtymä, ovat keskeisiä tekijöitä antibioottiresistenssin leviämisessä, ja ne ovat tällä hetkellä päätutkimusaiheeni. Mikrobiekologian parempi ymmärtäminen on tärkeää myös antibioottiresistenssin torjumiselle. Ymmärrämme toki perusasiat, kuten että antibioottien käyttö aiheuttaa valintapaineen antibioottiresistenssille, joten antibioottien vastuullinen käyttö on tärkeä asia, jossa Pohjoismaat näyttävätkin hyvää esimerkkiä. Myös uusia antibiootteja tarvitaan ja niitä kehitetään. Enemmänkin tosin voitaisiin kehittää, mutta antibioottien ansaintalogiikka on hieman hankala, koska jos joku kehittää aivan uuden ja tehokkaan antibiootin, niin yhteiskunnalla olisi suuri halu varata sen käyttö vain vaikeimpiin tapauksiin. Ja kun lääkkeiden tuotto tulee niiden myynnistä, niin yhtälö on hankala. Joka tapauksessa uusillekin antibiooteille kehittyy resistenssi, joten resistenssin ekologian ja evoluution tutkiminen on järkevää. Ja kukapa tietää, ehkä sen myötä meille kehittyy parempi ymmärrys ja mahdollisuus kehittää antibiootti, jolle resistenssi kehittyy hitaammin tai jopa ei ollenkaan. Mutta antibioottien käyttö on vain yksi resistenssiin vaikuttava tekijä. Ja mielenkiintoista on löytää muita tekijöitä, jotka vaikuttavat resistenssin leviämiseen. Erityisen kiinnostavaa on ymmärtää eri tekijöiden mittakaava ja eri prosessien tärkeys. Samalla kun yritämme ymmärtää tämän mikrobiologisella tasolla, niin voimme edetä asiaan, joka on uusin kiinnostuksen kohteeni. Miten ihmisen toimet vaikuttavat resistenssin ekologiaan ja evoluutioon. Ihmisen toimet pitää nähdä tässä hyvin laajasti. Yksittäisten ihmisten käsienpesukäytännöt, miten antibioottien myynti on järjestetty, miten peltoja lannoitetaan tai miten hyvin sanitaatio ja hygienia on järjestetty yhteiskunnassa. Tässä vain muutamia esimerkkejä. Tai sitten se voi olla jotakin sellaista, mitä emme ole vielä edes tulleet ajatelleeksi. Tämä tutkimus vaatii monitieteistä ja tieteiden välistä yhteistyötä, siis mikrobiologit yhdessä lääkärien, eläinlääkärien, bioinformaatikkojen, kemistien, mutta myös sosiologien, taloustieteilijöiden ja käyttäytymistieteilijöiden kanssa. 30-40 vuotta sitten mikrobiologian ajateltiin olevan suunnilleen valmiiksi tutkittu ala. Jotkut mikrobit aiheuttivat tauteja, toisia voitiin hyödyntää tuotantoprosesseissa tai ruoanvalmistuksessa. Sen jälkeen on tapahtunut paljon sellaista, joka on tehnyt mikrobiologista alan, josta kaikki tuntuvat olla kiinnostuneita. Nyt maailmaa moukaroiva covid-pandemia on kaikkien mielissä, mutta jo ennen sitä opimme yllättäviä asioita. Esimerkiksi mikrobeilla on valtava merkitys ihmisen hyvinvointiin myös siinä mielessä, että ihmisellä ja muilla eläimillä on niille luontainen mikrobisto, jonka ylläpitäminen on terveydelle tärkeää. Myös muissa kuin perinteisissä infektiosairauksissa mikrobeilla voi olla merkittävä rooli. Toisaalta ilmastonmuutoksessa kasvihuonekaasuja tuottavilla tai niitä kuluttavilla mikrobeilla on suuri merkitys. Juuri nyt on hieno aika olla mikrobiologi.